Hyppäs, hyppäs. Kokeen mittaisia reiluja, mihin tulee se hyppyosana aina vasta lopuksi. Mutta 172 onneksi olkoon. Meni ihan reilusti. Meillä on toista sairautettu. Joo. Marikoidaan vielä jäljellä, mutta tässä helteessä tarvii varmaan olla ihan tyytyväinen. Ja siis mä olin muuten koiraan. Joo. Ja kyllähän Mallu tekee Niin on, joo. Mutta toi ärsyttää toi. Mä just sanoin, että täytyy varmaan ruveta kato reenaan niin koko koen liikkeet ja sit se hyppy sinne tehdään. Niin joo. Eikä sitä hyppyä vaan niin yhtenä Niin joo. koska se aina sikailee siitä. Joo, ja ehkä siihen ei nyt kannata heittää mitään sille. Niin. Että jos siinä tarvitsee tehdä etäisyyttä, niin tekee sitä koskaan. Niin. Mutta kun välillä se ei sitä. Niin joo, mutta se tarvitsee olla sitten niin näkyvä, että se ei tavallaan etsi sitä. Että se voi tietää ilmaa. Mutta ei se nyt haittaa, koska se on kuitenkin. Älä vie sitä sinne. Antaa sille vettä. Toisesta se sun pielestä roikkuu kieli ja toisesta toi narkkallon naru. Te voitte sen esteen tykönä käydä, mutta älä laittaa sitä sinne esteen. Äläkä vaan päästä sitten irtuvat sinne varmaan. Se jotenkin käänsi just kun mä annoin käsky. Niin joo. Sitten jotenkin sai huusi vähän riittäessä. Saiko se muista uhkaa? Ysi. Mun mielestä se ysi siitä vielä. Tuli kokeiltu näitä ääripäivät, mutta viimeis riittävän sen kokeessa. Joo. Mä olin semmoisella, melkein keltä tahansa olisi tullut ykköstulos. Salmen myyjänä oli kyllä varsin pieltä. Sieltä me saatiin 159 ja puoli. Ja siis toi oli kans. Pari 9,5. Sillä lailla kyllä se sitten, jos ne menee oikein, mutta sitten pitää aika reilusti. Just se just ne virheet, mitä meillä on tullut, niin ne on toisaalta ollut sitten just semmosia, että ne on selviä nollia. Niin joo. Tuomarista riippumatta. No kuka tahansa osaisi kävellä Hiinassa ton koiran kanssa sivussa. Pitäis näin. Ei Mallu, älä päästä sitä.